Toistaiseksi tänä päivänä saa poliisin liika työmäärä, varsinkin rikospoliisin puolella. Juttuja on jonossa satoja ja kirjaamattomia juttuja on tuhansia. Ja jos ei tähän kohta saada jotain muutosta, niin voi olla, että poliisiammatti ei ole kohta enää niin houkutteleva. Se on huomattavasti paljon monikulttuurisempaa. Työntekijät puhuvat useampaa eri kieltä. Kaikilla poliiseilla, jotka kentällä on varmaan kamerat haalareissaan, jolloin tiedetään, mitä poliisi milläkin keikalla tekee. Toivottavasti meillä on otettu oppia, että meillä ei ainakaan ole samanlainen tilanne kuin Ruotsissa on tänä päivänä. No se vähän mua itseäkin ihmetyttää. Laki ei ole kuitenkaan muuttunut mihinkään ja ymmärrän hyvin ihan tavan kansalaista, joka ihmettelee sitä, että esimerkiksi järjestäytyneen moottoripyöräjengin jäsen tai hänen jäsenyytensä salataan pöytäkirjoista. Se ei kuitenkaan ole omastakaan mielestä sellainen harrastustoiminta, joka pitäisi olla jotenkin salattavaa. Mä tiedän, se peruspoliisityö on varmaan kummassakin maassa samaa. Suurin ero on siinä, että poliisin peruskoulutus Suomessa kestää 3 vuotta ja Amerikoissa keskimäärin 9 kuukautta. Siellä koulutus on enemmän tämmöinen väkivaltatilanteisiin painottava ja ehkä siellä se liipasin sormikin on pikkasen herkemmässä. Poliisi on kuitenkin poliisi ja yhteiskunnan rauhan turvaaja molemmissa maissa. No, en osaa sanoa, eiköhän Helsingin poliisista suurin osa on niin kutsuttuja junan tuomia. Ehkä se, että puhutaan tiukkapipoisista poliisista Helsingistä, johtuu siitä, että täällä nämä keikatkin on monasti erilaisempia kuin maaseudulla, jossa yleensä sitä tuttua miestä mennään komentamaan. Useimmiten ensimmäisenä paikalla on yksittäinen poliisipartio, jossa partion johtaja päättää sen eristyksen, jos on selkeästi kuollut henkilö asunnossa, että sen pystyy heti näkemään, niin asunto eristetään riittävän laajasti tai sinne asuntoon ei mennä ollenkaan. Jos ollaan maastossa, niin mitä laajemmalta alueelta, sen parempi, koska henkirikoksen alkutoimet on erittäin tärkeitä. Periaatteessa saa. Poliisi hälytysvalot päällä on kiireellisessä tehtävässä, missä jonkun henki tai terveys on vaarassa ja tiellä liikkujien tulee silloin antaa esteetön kulku. Poliisi ei kuitenkaan saa vaarantaa muita tiellä liikkujia. Itse en ole törmännyt kyllä sellaiseen huumekauppiaaseen, joka olisi kerännyt niin paljon maallista omaisuutta, että siitä voisi jäädä hymyssä suin eläkkeelle. Eli vastaukseni on, että ei voi jossain vaiheessa lain pitkä koura tavoittaa sut aina. Joo, kyllä voi avaimella. Meillä on ollut joskus sellaisia pieniranteisia, lähinnä naisihmisiä, jotka on pystynyt pujottautumaan niistä raudoista eroon, mutta sellaisia houdineita, mitä amerikkalaisissa elokuvissa on, niin ei ainakaan omalle kohdalle ole sattunut. Kyllä käsiraudat on aika hyvä turvallisuusväline poliisille. Hyvin usein käy sääliksi. Kaikkien lähtökohdat ei ole samalla linjalla. Ja monesti sama henkilö tulee muutaman vuoden välein siihen toiselle puolelle penkkiä. Ja välillä tuntuu siltä, että lähinomainen on viranomainen. Siinä ei varsinaista ohjeistusta ole, mutta onhan meidän atarimiehet useat kaulaan asti tatuoituja ja pitkäpartaisia ja sopii heidän ammattiinsa hyvin, mutta sitten tietenkin jos olet talousrikostutkijana ja menet sinne moottoripyöräjengiläisen näköisenä, niin voi olla, että aika nopeasti esimies tulee sanomaan, että voisitko laittaa kauluspaitaa päälle. Itse en ole pitkä aikaa hallaria pitänyt, mutta kenttämiehet sanoo, että kesällä kuuma, talvella kylmä ja palaa kuin soihtu.
Pitää kyllä muistaa, että siellä on myös alla se luotiliivi, joka tekee kesällä varsinkin olon varsin tukalaksi. Ja pojat sanoo, että olo on vähän kuin miselin miehelle.